Konstalla Kunnaria kolme tavallista tilillään. Ja tosissaan viisi Kunnaria tällä kaudella, kova määrä. Nyt on loistava lyönti jälleen tällaisena. Jälleen puhkaisee Kurikka. Ja nyt kannattaisi juosta pelaajan. Mäntausta ei lähde perään. Ja Imatran palloveikot päättää kautensa voitokkaasti. Ja päättää sen Pajatson tyhjennykseen. Ja katsokaa mikä kilpa kolmoselle. Kumpi siihen nyt ensimmäisenä menee. Kurikalle neljä juoksua. Imatra tulee ja sijoittuu tällä kaudella yhdeksänneksi sarjataulukossa. Niukasti Kiteen jälkeen. Mutta voitto. On päättää seitsemästä edellisestä tai viimeisestä ottelusta kuusi voittoa Imatran palloveikoille.